No niin, hyvää iltaa taas. Geocacher jatkuu, uusi mappi. Tuosta etusivuilta löysin tämmöisen, eli Musical World. Eli niinku on 111 sijaintia. Kuuluisi artistien niinku synnyin seuduilta. Sitten se on tämä juttu, että pitää olla vähintään yksi top 1 Billboard Hot Chartti. Eli on pitänyt päästä niinku sinne top-listalle. Joo. Eli puhutaan vaikeasta mapista, voidaan unohtaa nuo artistit täysin, koska en mä tiedä mikä artisti on niin syntynyt missäkin maassa tai missä kaupungissa. Salem, Bible, George, Bible. Mutta vaan nyt näyttäisiin Yhdysvalloille, mutta niin. Eipä siellä vielä mitään kerro. Salem. Mitä hito on Salem? Onko tämä sitten joku Australia taas tai New Zealandi? Tämä niinku vaikuttaa, että mä oon niinku siellä Oseanissa just. Täällä on sen verran nyt vehreitä. Onko täällä niinku... Onko siellä niinku joku lehtikuusi tuossa? Vähän normaali. No katsotaan näitä taloja näitä... Pihoja, mitä tapahtuu, löytyykö lippuja, miltä näyttää sitten autot. Nyt tässä kartassa on vaan huonompi, se kun nyt pitäisi niinku tavallaan jotenkin saa se artisti tähän nyt niinku linkattua nyt, että artistin nimi pitäisi nyt saada tähän näkyville aina tämän kohan aikana. Tai kohteen aikana. En mä muuten mitenkään voi yhdistää mihinkään artistiin näitä. Lava-auto on. Jaa. Kyllä tämä tulla Yhdysvalloissa varmaan on, mutta... Eikö mitään. Täällä on liikenne väärinpäin. Ja miksi tässä on niinku tällä puolella? Tullaan autoparkissa kuitenkin. Tavallaan oikeinpäin, mutta sitten tässä on tämä liikennemerkki. On vasemmalla puolella. Täällä on se stop-merkki, joo, eli on tämä niinku ihan... Joo, vähän nyt hämäs, vaan tämä on niin pieni tämmönen alue täällä. Kyllä tämä nyt näyttää ihan niinku... Tänne vaikuttaa, että Yhdysvalta onko liikenne on täällä oikealla puolella. Niinku mitään ihmettä nyt tällaista auto... Tää on selvä, mutta stop-merkki oli ainakin sille oikealle puolelle sijoiteltu. Sitten on myös postilaatikot tuolla tavalla. Onko niistä mitään päätellä? Ei nyt ota selvää, se on niin sekaisin taas. Joo. On niin tämä tämmöinen pieni alue. Ilman mitään järkevää infoa, niin aika vaikea sanoa kyllä. Aha, se bussikin nyt katosi sitä. It's Marta. .com. Niin se Marta on tuo bussiyhtiö. Tai joku siihen liittyvä. Täällä on tämmöistä isoa lava-autoa. Se vielä vahvistaa enemmän meidän veikkausta. Aika alkaa loppua, vaan ei mitään infoa oikeesti. Grove-parkki. Nyt onkin varmaan miljoona maailmassa veikkaisi. Nordave. Tuokin on varmaan yleisin kadun nimi, mitä on kuullut näissä maissa. Nord, tai tuo Ave. No, Nordwest. Joo, veikataan nyt. Tämä on niin kaukana näköjään kaikesta, että veikattaa aika keskelle Yhdysvaltoja. En mä nyt oikeasti muuta keksi tässä. Oltiin me sanottu, että aika paljon heittikö. On vähän tykin täällä alempana. Olisi sanonut laittaa, että oli vihreitä enemmän. Atlantassa oltiin. En tiedä, kukaan täällä muusikkoilta on syntynyt sitten. Joo. Mutta ihan niin kuin oli mielenkiintoinen paikka.
Nyt on se Euroopan kohde. Selvästi Britannia. Tai joku niistä maista siellä. Koska täällä on selvästi liikenne väärinpäin. Nähdään tästä bussistakin jo. Onko tämä sitten... Olisiko heikon Lancaster Roadi? Ei se nyt mitään kerro. Rowell kertoo, että se on kuninkaallinen just niin kuin Chelsea. Eli Rowell, mikä porukki. Eli ollaanko me Chelseassa? Tämä on täällä Britanniassa. Siellä on tuo futisjoukkue. Valioliigassa pelaa, kaikki tietää. Mutta missä päin täällä kartassa sitten on, sitä minä en tiedä kyllä. Se nyt täytyy myöntää suoraan. No nyt tässä onneksi aikaa ehtiä täältä. Tuossa on Chester. No oikeesti, eikö sitä löydy mukaan täältä? Tuo on ihan niinku ylhäällä, tuolla ei enää oo. Jaahas. Nyt niinku tästä pitäisi näkyä kartasta se paikka kyllä. Mutta mä en oikeesti näe sitä täältä. Minkä ihmeen takia sitä nyt ei oo täällä. Vai onko se niinku paikan nimi ees? No täälläkin on tuo Tottenham täällä. Täällä on Fulhami. Ne on niinku futisienkin nimiä myös. Tosi monihan niinku... Tai niinku monta jengiä saattaa olla samasta kaupungista. Hitto, kun mä teen tää Britannia tunne yhtään. Tuolla ainakin on se futispaikka tuolla Traffordilla. Se on sitten tuo Manunfissin se kenttä. Vai Cityin kenttä? No varmaan Manun kenttä taittaa olla. Jaa. Nyt täytyy nostaa kädet pystyyn. Mii persee. Näin niinku helppo, mutta näin vaikeesti. No niin. London lukee tuossa kyllä. For London. Eli niinku Lontoolle. Ja tuolla lukee UK, se tiettiinkin jo. Kyllä nyt se pitää Lontoon se tämä heittää. Kyllä se selvisi jossain, että täällä varmaan on sitten. Täällä nyt niinku tästäkin kyllä nähdä se. Jos se on oikeasti joku paikan nimi täällä. Mistä muistaakaan se on saanut se joukkueen nimensä. No tuollahan se on selsi. Voi persee. Löytyy. Siitä oltiin Notting Hillillä, mutta kuitenkin. Eli selsi on Lontoossa sitten. Joo. Lontoossa on tosi monta futisengiä. Useampi joo. Ja sitten on kolmas kohta, Pick Up, Apteekki, Lotto, Pet Stokki. Takapunaa, mikä hitto se on. Nyt täälläkin sitten katsotaan liikennettä. Miten se, no liikenne on niinku väärinpäin. Ja sitten puhutaan englantia. On aika tämmöistä vihreitä. Nuo kyltit on vihreitä. Joo. Eikö mitään ihmettä? Eikö on se liikenne väärinpäin? Mä nyt veikkasin tässä Australia, mutta...
Ainakaan mä veikkaan sen, niin se on kuitenkin Uusi-Seelanti. Tähän mennessä on ollut kyllä hyvä kartta. Tuossa lukee Anseta, eli Uusi-Seelanti tämä on sitten. Eli olin jäljillä hyvää, mutta olisin nyt taas veikannut väärää. Onko se löytyy tuo homma tuosta, varmistus? Okei, eli Uusi-Seelanti. Täällä näin, onneksi tämä on pieni paikka. Laitetaan Wellingtoniin suoraan. No ei no joo. Aina tämä menee väärin tämä. Se oli täällä Aucklandissa sitten. No ei voi mitään, tulla aika ylhäällä vielä. Nyt on taas iso kaupunki. Pallusportti, tämä on varmaan. Tuolla Yhdysvalloissa taas. On täällä niinku lava-autto heti 1, 2, 3 näkyvissä neljäs. Sitten on näitä amerikkalaiset sylisiä kylttejä tai näitä tiennimiä täällä. Ja sitten on St. Louis. St. Louis Blues. Vieläkö meitä on St. Louis, joo. Löydettiin paikka, nyt pitäisi vaan löytää sitten kartasta. Mä en oikeasti varma, missä sekkä täällä on sitten. Nyt niin kuin pitää miettiä. Missä on? Tuossa se keskellä on heti löyty. Näin, kilometrin päähän. Nyt en voinut edes enempää ehtimään tuosta. En ole niin tarkka, niin kuin tiedätte. Jos löytyy kaupunki tuommoinen iso, niin iskettää aika keskelle. Mikä se tuolla on plurrattu? Aha. Nyt on kyllä auto. Miksi tuo on plurrattu tuo paikka? No en tiedä, mutta nyt lähdetään taas kahtomaan. Tämä on tosi hyvä tämä auto tässä. CA Kanada. Arvasin, että on hyvä vihje. Niin paljon tämmöisiä tekstejä, että löytyy heti, että ollaan Kanadassa. Mutta sitten mikä Kanadassa? Mikä paikka? Nyt pitäisi löytää ranskan kieltä. Se kertoisi alueesta jotta. Täällä ei näy ranskan kieltä näkään tässä autossa. Sillä on ainakin kivalta sulkea tuo Montreal heti pois, jos ei ranskaa täällä ole hirveästi. Tässä ollaan niinku kaupungin tällä sivukujilla, että ei välttämättä ranskaa näy, vaikka ollaskin Montrealissa. Mutta joo. No mennään nyt eteenpäin, että kierrellään kaikki paikat läpi. Tää nyt aika antaa. Masked Singer on siinä. Suomestakin tuttu ohjelma, ihan perseestä. Joo. City. Safari. Mitä? Now open. Joku kauppako se on? Täällä ei oikeasti lue kyllä yhtään ranskaista. Essan baari. Oi. Onko tässä bussissa vihje? Markham. RD. Eli Rovadi. Sitten on Ellesmere. Tepolikki löytyy. Eikö se tuo Tepolikki, kun selli löytyy? Poliisiauto, oho. Yleensä poliisiautossa kyllä lukee, mikä se on se alue. Pitäisi löytää se kyttä tältä jostain, tai minkä se nyt katoisi. Toronto, joo. Eli just niin kuin Pohjois-Amerikassa on poliisiauto tosi hyvä, niin se lukee se, tavallaan se osasto. Eli joku New PD tai just Toronto tai tämmönen. Niin, poliisa tosi hyvä vihi, joo. Me oltiin täällä aika lailla Kanadan seudulla täällä rajalla. Eikö täällä aika paljon Kanadaa täällä puhuta? Ei Kanadaa kuin Ranskaa. Mä en tiedä Torontossa miten paljon, ei vissiin kovin paljon sitten puhuta, joo. Kaupungin laajalla jonnekin tuon. Ai. Nyt heitti paljon, voi. Harmittaa,
tosi paljon heitti kaupunkisalle. Tuo on harvinaista noin paljon heittää. Yleensä on aika lähelle mulla. Tää ei voi mitään. Lopputulos oli hyvää. Eli musiikalla worldi mappi on nyt pelattu läpi. Sijoitus on ihan niin kuin tahto pistemäärähän kovaa tuohon aikaan näin minusta. Annetaan tykkäys, oli ihan hyvä mappi. Joo, kiitoksia katsojille, palataan taas ensi kerralla. Milloin palataankaan, mutta kiitoksia näkemiin, se on hei hei.